Tuu tänne. Äkkiä. Avaa se portti. Täällä on maskapiisari. Täällä on boksaari. Täällä on maskapiisari. Mun mielestä tosta pitäis maksaa. Anteeksi, siitä pitää maksaa. Toi hajuvesi! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tämä on ryöstö. Kaikki! Jakse. Kiitti. Tää on varmaan ilmanen. Okei. Nyt pirskatti tänne takaisin. Mitä? Vartijat, menkää. Ei jaksa. Menkää te. Jeesus kiinni. Käytä sun silmäkontaktia. Mä häkkäsin. Ja ihan niinku mua kiinnostais. Rumilus. Anteeksi, mutta tälle poliisipäällikkö ja tämän paikan presidentti. No ihan niinku mua kiinnostais. Sut on pidätetty. Ei nimessä. Ei oo. Sut on pidätetty. Haista kaki. Sä haisut perunalta. Sä haiset sohvaperunalta. Minä otan tämän pois myynnistä. Mä otan siis tän pois myynnistä. Ei! Sä et voi ostaa meidän myyjiä. Voin! Siinä mä voin ostaa tän nallepuhin. Vasta se on tyhmä. Nyt se on orjas. Ei oo enää.